Tänään mulla on yksi kysymys. Paljonko sun outfit maksaa one by one? Se on Yle X nosteessa ja täällä kilpailijoilla fiittibiisit tulilla. Mukana Nelli Matula ja Robin Pakkaleen. Mut saaks kilpailijat nää biisit valmiiksi? Miten käy? Kaikki selvii tässä jaksossa. Stay tuned! Tervetuloa mukaan ja muista laittaa kanava tilaukseen! What's your idea from me? What do you want from me for this track? I think like I'm gonna cut on some of the places on the words, and then you're gonna sing them. Mm-hmm. You can add also the harmonies behind mm-hmm. and whatever. And I think that would. That'll be fun. Eli mä vedän myös ton, and you've got that. Joo, ja sit mä aloitan. Ja sit. Yes. Okay. Yeah. But I've got that late night lazy love. I got that late night loneliness, and you've got that. Eli tohon kohtaan vai? Joo. En mä muista, että ikinä olisi ollut sellaista tarvetta ottaa biisi haltuun niin nopeasti kuin esimerkiksi nyt. You can even add those, Della, yeah. Just that two of them, so. Like then. The, like do those? Toi. Vähän sellaista. Niinku, joo. Et jotenkin kurkunpää vähän silleen, jo, niinku, jää sinne alas silleen. Enough. Se on tosi kiva. Joo. Tähän tosi niin. Hieno biisi vaan, että tässä en pääse siitä yli. Eka versi lähtee niin kun eka sun voksuilla ja sit ton loppuu mun. Joo. Sit kertsi alkaa mun, sit loppuu suhun. Pikkusen absurdia on tämä tilanne täällä seurailla, kun Robin laulaa mun biisiä. Maybe we do this okay, first, okay. And okay. Then all the raps are done, and then we just move on to harmonies. Your job won't pay like Gela, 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 Gela. You can even add those Della, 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 Della. Can too much? No, it's okay. Like the way you went inside, it's like you went slowly, and then you can even ask those Della, Della, Della. Your job won't pay like Gela, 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 Gela. You can even add those Della, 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 Della. Yes. So the next is the harmonies. Joo, koitetaan vaan. Yes, koitetaan kiva. Vaan. And you've got that late night lonely love and that. Yes, mennään vielä. Joo. Ei saa mitään selvää. Late night lazy love, I got the late night lonely. Se on loveliness tuolla. Aivan. Kerroin tossa, että on aika crazy, kun silleen puoli vuotta sitten päivät koostui vielä siitä, että sulla oli meetin kautta joku ihmiskontakti ja sitten sä katoit Netflixiä loppupäivän. Ja nyt mä teen Robinin kanssa fiitin. Late night lazy love, I got that late night loneliness and you've got that late night love. Vielä vaan. Joo. Vielä vaan. Hyvä. One, two, Let's go! Elämä on vapaa kuin Kela Girl. Mä käytän rahaa niinku Kela Girl. Nyt mä elän niinku Kela Girl. Tää on muu elämä, mä oon Kela Girl. Gambling swipe, alcohol swipe. Tää pali on raa kuin Kela Boy. Hyvältä näyttää. Hyvä olloni läpikäynti. Mä jätin sydämenikin sun pihalle. Oliko se pihalle? Oli. Voisit sä olla ees minulle. Mä jätin sydämenikin sun pihalle. Tää ei oo autotunee, jumalauta. Eikö? Ei. Eikö se oikeesti autotunee? Ei, täällä on. Mitä saisimme sen tilalle? Kun et ota mua huomioon, näytät kaikille surkeat kasvot. Kun et ota mua huomioon. Too soft, too sharp, I am enough. Say everything out loud, that's what I wanna be. Loud, loud, nice. Loud. Lelo lo lelo le. Lelole, lelole. Ei just tarvii niinku välttämättä hirveästi lisää volaa. Kun se on sit joko too soft tai too soft, too soft. Lähteekö toi ihan oikeasta kohdasta toi kertsi? Too soft.
Here we come. Tää oli kyllä tosi kiva, koska mä oon itse asiassa kelannut, että tää sopisi tää biisi niinku sellainen duetto biisiksi. Of cigarettes are laying on the street. I grab feet on the concrete, one less kidney. Päästiin Robinin kanssa tekemään tota mun etäistä äitihahmoa. Tää on ihan hyvä fiilis, mutta ihan kauhea fiilis samalla. Ei tiedä, että ymmärsikö sen tehtävän oikein. Ja... Äänitys loppuu nyt. No niin, mutta mehän saatiin kaikki purkkiin. No niin, se meni ykkösellä purkkiin. Tämän päivän haaste on purkissa ja ihan nopsaan vaan tulin sanomaan, että mulla oli niin hauskaa. Siis tää oli by far niin kuin kivoin haaste mun mielestä. Siis mä en edes tiedä, mikä meidän lopputuloksesta tuli tai miltä se kuulostaa, mutta mulla oli ainakin niin kivaa. Jos mä tipun, niin that's fine oikeesti. Mulla oli niin kiva päivä, että... Tää oli jotenkin tosi miellyttävää. Tehdä tähän, koska mä tykkäsin tästä biisistä niin paljon. Robin tykkäs, käykö kuuntele? Oli ihan helvetin hauskaa. Oli aika siistiä tehdä Nellin kanssa. Se on ihan huikea laula ja hetkeäkään ei tullut silleen hiljasta ja me ei jääty miettimään, vaan sit ne ideat tulee, ne toteutetaan ja sit katsotaan, että onko ne niinku hyviä. Mulle jäi tosi hyvä fiilis. No niin, meillä on teidän osalta päivä purkissa. Ootte päässyt fiittaamaan meidän kilpailijoiden biiseissä. Millainen tää päivä on ollut teille? Siis Tosi jännä, koska ei tämmöstä pääse tekemään missään, niin kuin mä oon sanonut jo monta kertaa tänään. Oli kyllä hauskaa. Oli jännää, piti olla kaikki aistit auki ja aika erityyppiset biisit. Molemmilla kyllä niin kuin tosi hyvä niin kuin korkea energiataso. Et siinä mielessä niin kuin tavallaan samaa vibaa. Hei, kiitos ihan tosi paljon Robin ja Nelli, että ootte ollut täällä tänään coacheina ja fiitti-artisteina. Tää on ollut ihan superkivä päivä. No niin oli. Jep. Kiitos, että saatiin tulla. Jep. Mun voittajasuosikki hoiti mun mielestä tänään tämän haasteen aivan suvereenisti maaliin. Biisihan on jo valmis hitti, mutta sitten oli ihan mieletöntä nähdä, miten suorilta käsin hän sai tämän niin kuin etablisoituneen artistin messiin tuohon ja innostumaan ihan sille tasolle, että on se semmoinen studiohaippi päällä ja tanssitaan yhdessä ja kaikkea. Se on, niin kuin, se on harvinaista energiaa, se on semmoista pro, nyt tehdään isoja juttuja, energiaa ja sitä niin kuin oli tänään roppakaupalla. Eli mun voittajasuosikki on Keys. Elämä on vapaa kuin Kela Girl. Mä käytän rahaa niin kuin Kela Girl. Mä oon edelleen hämmentynyt ja positiivisesti yllättynyt, että tuli näinkin hyviä biisejä kaikilta näin lyhyessä ajassa. Ja mun valinta putoaksi tänään onnistui näistä neljästä hienosta biisistä vähiten hyödyntämään tämän tähti fiittaajan ja vierailujen, joka oli kuitenkin tämän päivän se pääasiallinen tavoite. Hello. Tässä puhuttiin, että meistä molemmista tuntuu, että me tiputaan tänne. Ehkä oli vähän silleen epävarma fiilis siitä tehtävästä, että mitä etittiin ja että did we deliver. Hauskaa oli. Just ehkä oli vähän liian hauskaa, että mä nyt unohtanut, mitä mä olin siinä tekemässä, mutta ensimmäistä kertaa tuntuu siltä, että nyt saatan vaikka tippuakin. Ei ole vielä tähän mennessä ollut semmoinen fiilis. Mua on aina jännittänyt ennen pudotuksia, mutta mulla oli tänään niin hauska päivä, että mua ei edes niinku kiinnosta, koska mulla oli niin kivaa, että tämä oli kyllä kisan positiivisin twist. I just hope all the best for all of us. Anyway, somebody's gonna drop today. Stay positive. Nyt ollaan täällä taas tälleen päivän päätteeksi koolla. Ehkä silleen kaikista niiden vaikeimpien ja jännittävimpien asioiden äärellä. Meillä on raati taas kokoontunut ja nyt olisi aika paljastaa päivän voittaja sekä myös päivän putoaja. Kyllä. Ensinnäkin siis kaikki suoriutui tosi hienosti tästä haasteesta ja oli ihana nähdä, miten erilaisia energioita huoneissa syntyi ja olitte selkeästi fiiliksissä näistä meidän vierailevista artisteista ja otitte kaikki heistä kyllä irti. Mutta Raadin mielestä yksi oli
selkeästi ylitse muiden, ja kaikkien mielessä tapahtui just se, mikä on tavallaan fiittaamisen koko ajatus, että otetaan jo valmiiksi hyvä biisi, ja sitten onnistutaan luomaan siihen niin kuin vielä kovempi energia ja niin kuin vielä isompi haippi, ja sitten lisäksi myös se, että miten se sitten syntyy, eli millainen energia saadaan siihen huoneeseen, että niin kuin kaikilla on niin kuin hyvä fiilis, turvallinen olla, että uskalletaan pistää niin kuin kaikki peliin ja saada se homma niin kuin nextille levelille. Raati valitsi tämän haasteen voittajaksi Kissin. Anneksi alkaa. Jumbling swipe, alcohol swipe, tää pali on rap. Voittaja ehdokas on siis Kiss. Suosikki on ehdottomasti Kiss tässä haasteessa. You don't wanna help me, man, kill it does. Täältä tulee Kiss, sulle voiton merkki. Kiitos paljon. Shout out so much to Nelly Matula. She made the song hers after mine, and we kind of like connected very good and so on. And thanks to my team as well, because they motivate me to work a lot, and I did. Raadin kanssa, kun me ollaan käyty näitä juttuja läpi, niin me tarkastellaan aina tätä koko kilpailua ja koko matkaa. Tää on todella vaikeeta, koska tää taso on niin mielettömän kova, että kaikki todella lahjakkaita, kiinnostavia tyyppejä, kiinnostavia artisteja. Tämän päivän putoajassa me Raadin kanssa koettiin, että siitä kaikesta niin kuin talentista huolimatta ehkä sitten nyt tänään tehtävä ei ihan silleen täysillä mennyt kuitenkaan maaliin. Ja tämän päivän putoaja on... Sorry, babe. All right. Hyväksyn kohtaloni. Totta kai harmittaa ihan tosi tosi paljon. Ja jotenkin ehkä mä oon niinku tehnyt elämässäni niin paljon niinku töitä tän eteen, musan eteen, niinku muitakin kuin musiikillisia töitä tai jotenkin niinku mahdollistaakseni itselleni tän. Ja jotenkin musta tuntuu, että musta olisi ollut niinku kyllä potentiaalia ihan loppuun asti, mutta tää on kisaa ja kisa on kovaa ja toivotan kaikille niin paljon onnea loppuun asti. Rocking along on the radio, pop. Please make it stop. Realizing that running away from life isn't what makes you wake up with a smile. So fly high, no time to cry. It's easier said than done, but I've got that late night lazy love. I got that late night loneliness, and you've got that late night lonely life. That late. Jordan, joka kuuneka, Air Force One, joka kuuneka, kaikki brändit, joka kuuneka, onks sul vara, joka kuuneka? Kela got me back up, back up. Your job won't pay like Kela. You can even ask those Della. And I said, boys got so lean, Pierrelein, kun et ota mua huomioon. Tämän ohjelman osalta se matka päättyy tänään, mutta mä olin aivan siis järkyttynyt, mä kuulin, että sä oot tehnyt tuotantoja vasta 2 vuotta. Ja sä oot siinä ajassa, niin kun, että mä voin sulle joskus soittaa, mitä mä osasin tehdä, kun mä olin tuottanut 2 vuotta. Ei ollut ihan sama kuulosta, vaan että niin kun, todella, todella vaikuttunut sun skillseistä ja sun persoonasta. Ja on ihan, se on niin kun 100% varmaa, että törmätään monissa kuvioissa. Ei ole kysymystäkään, että etkö sä tulis tekemään isoja, siistejä juttuja. Jep.
ei kysymystäkään. Päästi tekemään vieläkään musaa. Niin. Mutta te voitte tehdä musaa. Kyllä elämä jatkuu. Tosta niin. Nyt mä ainakin voin olla silleen, sorry babe. Yes. Nimi pääsee oikeuksiinsa. Hei, kiitos. Mm. Ei, kiitos teille. Alright. Mietin eilen, että miltä tää kävely tuntui Tiiasta. En tiedä, se tuntui hirveältä. Mä varmaan muuttais mitään. Mulla on ollut koko ajan semmonen olo, että mä oon tehnyt 100 pros. I know that I got what it takes. Tässä sarjassakin soinut sinkku Loud tulee tämän syksyn aikana, joten tune in, seuratkaa somessa ja TikTokissa ja kaikkialla ja totta kai seuratkaa Nosteessarjaa. Hashtag iso juttu tulossa. Ain't that right? Loud, soft, too sharp.